Moro! No nyt ne on ollut tässä päivän verran passiivisesti balansoitumassa, niin nyt voitaisiin lähteä kasaamaan. Saan 20 amperitunnin akkua näistä. Nää tulee sitten 3 aina rinnan. Mä käytän tähän momenttiavainta. Tässä on ohjeena tai suositus 7 Nm, mutta mä itse käytän 12, koska toi vaan kerta kaikkiaan riitä tuo 7. Se on liian löysällä, ne lähtee nuo mutterit löystymään. Nämä on tosiaan M12 muttereita, ne on Biltemasta, tämmöisiä kiiltäviä kannattaa hommata, niin ei jää hapettumaan sitten. Ja kannattaa tosiaan käyttää alumiinia, ettei tuu hapettumisen kanssa ongelmia. Tää on 5 milli alumiinia. LT on passiivibalansoinnista. Tulee monesti kysymyksiä, niin tässä on tää mun oma tyyli, miten mä oon tehnyt. Eli tuossa on kaikki nuo kennot vaan rinnan. Jokunen kappale. Se on noin simppeli homma ja antaa noin olla vuorokauden, niin sitten voi kasata, eikä tarvitse mitään muuta balansointia välttämättä. No joo, lähdetäänpäs tästä kasailemaan.
No niin, nyt olisi eka sarja kasattuna. 120 amperituntia. Tähän pitää nuo terminaalit tehdä vielä. En oikein tiedä, että minkälaista tähän tulee. Että tulisikohan siihen 1, 2, 3, 4 M8 tai M10 pulttia tulee tähän sitten pystyyn. Ja niihin saa sitten virtavedot. Ja tosiaan mä tällä nää kiristin jo 12. Nämä kaikki, niin tuli ihan hyvä. Ja eikä pitäisi löystyäkään näitä ollenkaan nyt. Toivottavasti tuolla 7 on ainakin löysty vielä, kun tuo 7 tuo ohje tossa. 7 Nm ohje, mutta sillä nämä ei pysy kireellä. Mä oon kokeillut se itse, että se ei toimi. Mutta joo, tähän tulee sitten toinen vielä, tai autoon, ja se tulee sillä lailla, että mä käännän tämä varapyörä monttuu näin, ja tähän tulee sitten toinen justiin samalla lailla tätä vasten. Että semmonen patentti tulee sitten. Kokeillaan nyt vielä, että tekeekö näillä mitään. Kyllä. Vähän huono kontakti tuolla on, mutta ei nää hirveästi kyykkiä. Heti tuli oikein tuonne jälkeen, kun tuosta pallon jälkeen tuli, kun joo, tuntuu oikein sormella. Joo, on nois ihan jerkkua kyllä noissa. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Jatketaan myöhemmin lisää. Morjens!